Päivää! Tuli korjasta sun vessan pönttöä. Onks tää oikea talo? Joo, on joo. Tuu vaan peremmälle, niin lähdetään katsomaan sun vessa. Näytätkö missä se vessa on niin? Joo, no tuu vaan tänne, niin katsotaan. Joo, tässä on tää vessa sitten. Joo. Niin, No niinku mitä tää piti tehdä siis niinku, mitkä sulle ei toimi? No pönttöä ensinnäkin vedää, sit putket on ihan täynnä paskaa ja... Joo, no mulla kestää tässä varmaan sellaiset 20 minuuttia ehkä. Ai niin vähän. No niin, kato mä alan mies, mä osaan nää hommat. Ok. Jos saisin vaan työrauhan niin. Ok, no työrauhaa myönnä. Tuu kattoo sitä jossain vaiheessa. Joo. Ootko valmis siellä? Joo, kyllä tää ihan just pari ruuvia ootas kirittää. Noniin. Kokeillaan toimiiko. Ja sehän toimii kuin rasvattu. Ai joo, kiitos. Joo niin. Kiitos. Maksan mä kätteisellä vai kortilla vai paljon En mä tiedä kun... Se on niinku yleensä tapaan ottaa 20 tai sit jotain viinaa. No... Mulla on nyt käteis, niin kävisikö se likööri sitten? Joo, no kyllä se käy. Annat vaan 2 pulloa, niin sit mä oon tyytyväinen. No käydään katsomaan. Joo. Käy hakee ne sun viinapullo kaapin avaimet sit. Joo. No niin, täällä olisi sitten nää mun liköörit. Et mitäs sä haluaisit tosta? No mennään kun... Se on vähän liian raakaa. Liian hienostunutta. Toi on hyvä. Ai koskenkorva. Joo, jos mä ottaa tää. Ottaa koskenkorva siitä. Et haluatko lisää vai onko se hyvä? En mä tiedä, kato. Mä nyt lupasin vaimolle olla hetken aikaa kuivilla, mutta aina kato salaa voi käydä sitten ryysiä. Salaa voi kyllä käydä. Juu. No mutta ei kyllä, miten se sanotaan, nyt ilo asioida kanssasi. Että Joo, sama täällä. soita sitten mulle taas kun on jotain rikki, niin mä tuun kyllä korjaan. No hyvä, mäpä menen nyt tukkimaan pönnöt ja sitten kun ennen nää No älä nyt heti, kun en mä heti jaksa, kun pitää mennä tätä maistelemaan tonne, mutta... No en mä heti sitten. No joo, mutta soita sitten, niin Joo, mä tuun käymään sitten. Joo. Joo, moro! Moikka.